Tervetuloa videon yksi. Tällä videolla me käydään läpi sitä, että minkä takia nämä rahataidot ja siitä omasta taloudesta, omista raha-asioista huolehtiminen on niin kovin tärkeää. Suomessa on tällä hetkellä sellainen tilanne, että meillä on melkein 400 000 ihmistä, jolla on maksuhäiriömerkintä, eli siis ovat todistetusti kirjallisin todistein hoitaneet raha-asiansa huonosti, Tämä maksuhäiriömerkintä hankaloittaa elämää sillä tavalla, että omissa nimissä ei saa puhelinliittymää auki tai tehtyä vuokrasopimusta tai, tai montaa muuta asiaa. Eli raha kannattaa pitää huolta. Ja me eletään samalla sellaisessa maailmassa, jossa noin puolella miljoonalla. Ihmisellä Suomessa on ulosoton kanssa asiat kesken. Eli siis kaikesta rahasta, mitä sulle sisäänpäin tulee, ulosotto ottaa pienen siivun maksaakseen niitä vanhoja maksamattomia juttuja pois. Tällaiset asiat olisi varsin yksinkertaisesti vältettävissä, jos me tiedettäisiin näistä rahataidoista hiukan enemmän. Tarkoittaa siis sitä, että, että, nämä on yksinkertaisia asioita. Jostain syystä raha on meille ihmisille hiukan vaikea ja hankala konsepti. Ja meillä liittyy erilaisia tunteita rahaan, raha hoitamiseen. Ja se, että nyt jos meitä kovasti jännittää tai pelottaa esimerkiksi nämä raha-asiat, niin saattaa olla, että me ei kiinnitetä niihin huomioon tai me tieten tahtoen työnnetään sitä aihetta vähän sivummalle ja pienemmälle meidän elämässä. Rahataidot on opittavia asioita ja rahasta huolenpitäminen, omasta taloudesta huolenpitäminen, se on yksi elämän osa-alue siinä missä mikä tahansa muukin. Toimii hyvin samoin periaatteen kuin terveys, kauneus, puhtaus ja niin edelleen. Eli pieniä päivittäisiä asioita, niin lopputulos on vähintäänkin kohtuullinen. Jostain syystä raha-asiat Suomessa mielletään hiukan tämmöiseksi tabuksi, että raha-asioista ei kovin herkästi ihmiset puhu keskenään niin, että tiedettäisiin esimerkiksi paljonko työkaveri tienaa, saatika sitten edes sen vertaa, että paljonko se meidän oma puoliso Tämä on tietysti, että jos jostain asiasta ei keskustella, niin silloin siitä ei myöskään tavallaan kerry sitä tietoa ikään kuin automaattisesti arjessa, vaan taloutta täytyy opiskella jonkun esimerkiksi tämmöisen minikurssin kautta. Nämä asiat on oikeastaan niin yksinkertaisia, että luonnossa Oravakin ne osaa, mikä on meille tietysti hyvä uutinen. Se tarkoittaa sitä, että nämä on opittavia ja nämä on kenelle tahansa opittavia taitoja. Orava nimittäin ymmärtää semmoisen jutun, että se kerää kesällä käpyjä, silloin kun niitä käpyjä on helposti saatavilla. Ja se laittaa niitä talven varalle jemmaan, kun tietää, että talvella on pakkasta ja pahimmillaan metri lunta, niin siinä joutuu ensin lumitöihin, ennen kuin pääsee sieltä maasta niitä käpyjä keräämään. Ja tämä täsmälleen sama periaate pätee myöskin rahan kanssa. Eli jokaisella meistä kannattaisi olla jonkun verran rahaa sivussa ja niiden yllättävien menojen varalle. Ja se on yleensä se yksi yksittäinen yllättävä meno, mikä pilaa sen koko kuukauden, koska kukaanhan ei suunnittele rahojensa käyttöä sillä tavalla palkkapäivänä tilipäivänä, että nyt tässä, tässä kuussa se varmaan toi viisi vuotta vanha tiskikone hajoaa, vaan, vaan nämä asiat tulee aina yllätyksenä. Ja kun ne rahat on etukäteen jo päätetty ja valittu käyttää jonnekin muualle, niin, niin sitten joudutaan ikäviin ja hämmentäviin tila tilanteisiin. No, Raha-asioista kannattaa olla kiinnostunut siitä syystä, siis, että tiedän monesti törmätään asioihin, että raha ei tee onnelliseksi ja se ei itse asiassa ole rahan tehtävä. Palataan tähän noissa seuraavissa videoissa vielä tarkemmin, mutta tässä kohtaa niin, niin se juttu on siinä, että se ei ole rahan tehtävä, että rahan pitäisi tehdä ihminen onnellisessa. Rahan tehtävä on se, että se helpottaa vaihtokauppaa. Aikaisemmin on tehty aidan ylitten naapurusten kesken perunoilla ja porkkanoilla vaihtokauppaa, ja jos ne ei suutarille ne perunat ja porkkanat olekaan kelvannut, niin on jouduttu tämmöisen monimutkaisen vaihtokaupan kohteeksi. Ja tätä helpottaan raha on alun perin keksitty niin ne perunat tai porkkanat voi muuttaa rahaksi ja sillä rahalla sitten asioida sinne suutariin. Ja ää, tämä niin kuin rahan käyttäminen ylipäätään, tämä rahan olemassaolo, niin, niin tämä on niin kuin nykyään tärkeämpää tai, tai merkityksellisempää siinä mielessä, että kun nykyään aika monet meistä asuu kaupungissa, ja me ei enää viljellä ei-perunoita eikä porkkanoita, vaan se ruoka haetaan siitä lähe, läheltä kaupasta tai ö, vähän kauempaa isommasta marketista, niin se, että, että sitä rahaa tarvitaan. Että se on tavallaan vähän niin kuin hapen ja verenkierron, niin kuin verenkiertoa vastaava asia siinä meidän elämässä. Eli vaikka sille City Marketin kassalle kuinka tunnustais rakkauttaan, niin kyllä ne tähän mennessä aina on sitä rahaa halunnut. Eli tästä syystä niistä raha täytyy ja kannattaa pitää hyvää huolta, koska nämä raha menee hyvin helposti tunteisiin ja sillä tavalla, että ne rupeaa ensin häiritsee meidän yöunia. Ja, ja sitten kun yöunet menee sekaisin, niin siinä sitten niin seuraavaksi menee sekaisin vatsa ja sitten aamupalapöydässä rupeaa kiilaan jo ihmissuhteet, kun ruvetaan sille puolisolle ja perheelle äksyileen. Ja tämän kaltaisena zombina sitten kun hiihdetään sinne työpaikalle, niin on aivan varma, että ei saada sitä parasta mahdollista työpanosta aikaiseksi, joka taas vaikuttaa siihen, että, että kuinka hyvässä mallissa se meidän, meidän työsuhde on meidän työkavereihin ja, pomoihin ja mikä on se meidän ansaintapotentiaali. Ja nyt jos esimerkiksi sattuisi haluavaa, haluamaan vaikka palkan korotusta, niin se logiikka toimii niin päin, että tekee ensin toimittaa lisäarvoa, jonka se ympäristö huomaa ja ne on valmiita maksaa siitä eteenpäin. Se ei toimi niin päin, että pyytää ensin lisää liksaa ja sanoo, että sitten voisi ehkä meinata tehdä jotain enemmän. Ja Tietysti myöskin tämmöisenä aikoina on kaiken näköistä YT-neuvottelua ja lomautusta ja kaikkea muuta, niin harvemmin firmoista, työpaikoilta sitä kaikista parasta työntekijää ensimmäisenä pihalle heitetään. Eli tästä syystä nämä rahataidot on tärkeitä, että jos ne sotkee meidän yöunet, Vatsan, ihmissuhteet, työsuhteet. Ja, ja, ja vielä niin kuin sen työpanoksenkin, niin, niin ei siis rahaa rahan takia tai sen takia, että kaikista pitäisi tulla rikkaita ja miljonäärejä, vaan siitä syystä, että se talous saadaan tasapainoon, että sinä hallitset sun raha-asioita, eikä päinvastoin, jolloin sulla vapautuu sitä kapasiteettia niille muille elämän osa-alueille, vaikka nyt sitten siihen terveyteen, henkiseen hyvinvointiin, fyysiseen hyvinvointiin ihmissuhteisiin ja niin edelleen. Eli tästä syystä niiden raha-asioiden hoitaminen on, on tärkeää ja nämä on yksinkertaisia opittavia asioita. Ja mannan annan sulle tehtävän, äh, kotitehtävän, ja se on semmoinen, että mietippä hetki, että millä tavalla se Nämä raha-asiat, millä tavalla ne vaikuttaa siihen sun hyvinvointiin tai pahoinvointiin tällä hetkellä sinä elämässä? Mihinkä kaikkiin asioihin se raha vaikuttaa? Se voi olla joko, jos on käynyt, käynyt elämässä mukavasti, niin se voi olla jopa se, että se on se rahan paljous, mikä häiritsee meitä. Mutta useammissa tapauksissa se on enemmänkin se rahan niukkuus, että jos olisi hiukan enemmän rahaa, niin mitkä asiat siinä elämässä elämän laadussa paranis. Nähdään seuraavalla videolla. Silloin puhutaan enemmän siitä, että että mitä ne meidän ajatukset ja uskomukset tähän rahaan liittyen on.